No olihan siinä ihan aita, aidattu alue. Siinä sitä mörjää on, pinta näkyy. Joo. Eikä siinä on vaan laitettu sadesuoja päälle. Jotenkin tuntuu niin kuin järkyttävää, että tämmöinen paikka voi olla täällä, niin. Se tää seisoo tämmöinen, että se keskellä näyttää. Tänne ei siis mene mitään tietä, ei vähän sitä. Ja tuolta näkyy tulevan, että kun pakkohan nyt on ollut, kun ne rakensi tänne jonkunlaista. Öljyperäistä jätettä. Mä suorittiin jonkinlaista öljyn käsittelyä, niin niiden jätealtaat. Firmahan meni konkkaan. Vaikka itkemään, että, sitten, että niin. Kun ei näe missään, niin. Että tähän se niin tajus, että tämä on nyt pääsysteemi. Niin. Ja nyt just puhuttiin, Seppohan osti silloin sen webbikon.